Tältä kertaa ei muuta. Lopuksi Karjalan kansallisen teatterin näyttelijä Natalia Alatalo lausuu Olit nuori runon suomen kielellä. Tällä runolla päätämme Karjalan ja Venäjän ansioituneelle kulttuuritoimijalle, karjalaiselle kirjailijalle ja runoilijalle Taisto Summaselle omistetun runojen lukemisen projektimme. Kiitos teille ja näkemiin. Olit nuori ja kätesi olivat sievät ja pehmeät, ihailin niitä, mutta minulle olivat rakkaat toisetkin kädet. Työssä kovettuneet, kurttuiset, karkeat, äitini kädet. Ei äitiä ole enää ja aika, elämä ja työ ovat jättäneet jälkeensä sinunkin käsiisi, anastajien niiltä siruuden. Mutta minulle ovat vieläkin rakkaammat, sillä nehän ovat nyt myös äidin kädet, minun lapseni äidin kädet. Minä ihailen niitä.